Näettekö ton jäävuoren, mikä menee kohta vesiputousta, tai vesiputousta, kun virtausta. Meikäläinen työnsi sen veteen. Melkoinen arjen sankari, siis minäkin. Tässä voimme nähdä toisen samanlaisen tapauksen, koska täällähän siis on täysin kalastukseen kyllästytty, koska ei täällä ole kalaa huolimatta mitä ne ihmiset sanoo. Siitä niin perkele tuonkin vähän ympään kamaa. Ja sitten kun tämä tippuu vielä veteen eli jortsuun. Äijä ja kamera perkele. Noniin. No eihän se nyt sinne asti mennyt, mutta tässä nyt vielä luovuta. Mä tosta vähän tukee kädelle ja näin ja mökitään. Ja sinne lähti. Sinne lähti. Ja semmonen 50 vuotta myöhemmin joku laiva uppoaa Titanicin lailla Jäämerellä. Sorono ja Muppet Show. Jään tästä taas tämän päivän seikkailtu tässä ja on siis pikkuhiljaa aika lähtee kohti kotia päin. Kalaa ei tullut, mutta niin. Eipä siinä muuta sanoa.